Isla Bowl was so more. Oh, good. GG. Nopea sakke ei oo kaikille. Mulla meni 29 sekkaa. Saa niitä torneja ottaa, joo joo. Ai vitsi, sad moment. Jatkaa kans, sä yrittää tota legendaa, että on vähän kovempi liiga ja... Se kirjaimellisesti pääs just tonniin, raja rikki, niin mä löin se alas. Play the sad violin.